Terve. Vanha amiskaveri on muutama hattunut viikkaan. Missä se tämä amiskaveri nyt? Mä en oo asu, vai mikä tässä on tilanne? Meidän kyytti, joo. Mihin tuon nokkasat oli? No kato just. Tuo sun kaato vaan. Mä näen edestä. Nyt mä näen edestä. Säilö, etkö ne huolehtimaan itestään? Viiä johonkin nukkumaan.